Hyvää huomenta päivää, tervetuloa Nelivarpaan ja Fit to Pistin Pyramid Rebornin pariin. Pikkusen ollut videoissa taukoa, koska Neli ollut sairaana. Migreeni kohtaus veti mut ja mulla ei ollutkaan sitten tarpeeksi materiaalia koko ajalle, kun sairastin. Upsista rallaa, melkein mentiin voidiin, huhuh. Mutta Dragonic Evolutionin ruvetaan värkkäämään. Mitä kaikkea meillä on kivaa? Meillä on Dragonic Evolutionissa vaikka mitä kivaa, mutta me aloitetaan Basic Fusion Craftilla, herra jestas. Tähän on helppo resepti. Tehdäänpä läjää näitä, kiitos. Stackilla päästä. Näitä me tarvitaan 7 YK-kone V6-6. Tehdään 8. Koska näillä me voidaan tehdä vaikka mitä. YK-kone V6-6. 8 me tarvitaankin, että me saadaan tehty seuraavan tason fusion-reaktion. Me tarvitaan 9 itse asiassa, että me päästään tekemään näitä. Hienoa. Tehdään sitten yksi lisää. Sitten me tarvitaan mun lemppi Basic Energy Relaytä ehdottomasti. Pum. Oho, mä oon tehnyt paljon Dragoniumingotteja. Basic Energy Relaytä. Kiitos tehdä stackit. Me tarvitaan näitä, että me saadaan tarpeeksi nopeasti siirrettyä näihin virtaa. Lyönpä. Oh, väärä. Mutta pikkusen tehdään muutoksia. Sitten me tarvitaan muuten yksi asia vielä, että me pystytään konfaamaan näitä, missä se täällä on. Täällä, Crystal Binderi. Pum. Oh yeah, Crystal Binderi. Ihanaa vai mitä. Otetaan sut. Me tarvitaan pari teitä, koska me tarvitaan paljon virtaa. Me tarvitaan pari outputtia tähän näin. Lyödään sinne. Ota etupuolen noilla puolin, niin lyödään nämä sitten outputti. Eli oranssi outputti, hyvän eli muista, noin oranssit, koska täällä on siniset ja mä oon siirtynyt täysin solar poweriin, mulla on ne kaikki watermillit täällä, mä tein aika paljon craftannut osittain solaria, sitten me tarvitaan teikäläisiä, hetkinen, miten me tehtiin niitä virelessenergirileitä, tehdäänpä virelessenergirileitä, heitäänpä tuosta ton verran tonne, tehdään virelessenergirileitä, me tarvitaan teikäläisiä, tehdään ton verran, tehdään sitten virelles energy relay. Nää on langaton versio näistä, me saa yhdisteltyä laittaa, mitä me tarvitaan vielä virellesiin, mitä me tarvitaan, basic, miksi sinä et ottanut niitä automaattisesti, kyllä, pari kappaletta, kohta näet jotain hienoja jännää, mihin me laitettais nämä, me voitais laittaa yksi tällainen krystalli tuohon, joo. Sitten me otetaan tämmönen binderi täältä, ja onkohan nämä missä muodossa? Input, eli nämä nyt inputtaa täältä virrasta. Laitetaan sut sinne noin. Mä haluan kato, laittaa nämä tänne, ja tonne joo, tonne rupeaa tulee virta. Nyt siinä on kaksi inputtia, niin me saadaan 50 000 nää lähettää nytte. Noin, device clearataan, eli aina kyykistys klikata näitä ja se yhdistää. Lyödäänpä seuraavaa vaikka tuohon. Noin, me saadaan paljon siirrettyä virtaa meidän järjestelmästä. Sitten me tarvitaan muuten jotain blokkeja, että me saadaan nämä oikein laitettu, että me saadaan tehty niitä rileitä. Kople on aina hyvää sitä varten. 9, me tarvitaan 8. Me tarvitaan vielä muutakin tähän, mutta nyt me laitetaan nämä basicit. Laitetaan näin, tuossa noin. Noin, tehdään tämmönen 3x3 seinä tuohon. Bum. Nyt pitää vaan olla muistamatta shift-klikata, tai siis kyykistys-klikata, kun mulla on kyykistysnapissa toi. Sitten me laitetaan tänne, laitetaan wireless energy relay tuohon. Ei jos tarvinnut siihen. Noin. Me siirrytään pikkuhiljaa. Noin. Sitten me otetaan sut sieltä noin. Riittääköhän meillä tässä muuten portit? 16 riittää. Näin. Näin. Nyt nämä saa nämä tästä virtaa, sittenkö näitä tarvii. Rupes satamaan vettä. Käytetään tätä meidän Wether Stationia. Stop rain. Pistetään team already running. Noin, nyt hoituu sade pois. Sitten me tarvitaan kaikkea muuta. Vielä tarvitaan jotain kivaa, että me voidaan tehdä tässä. Me tarvitaan Fusion Craftin, me tarvitaan Core. Fusion Craftin Core. Fusion Craftin Core, missä se Core on? Tuolta löytyy Core. Se on helppo craftata, meillä on koplet tuossa valmiina jo. Mitä me tarvitaan, että me saan tehty ensimmäisen Fusion Craftin injektori, siis tämä Fyven Fusioni. Me tarvitaan Fyven Core. Yksi kappale, me tarvitaan näitä yhteensä 9, koska me tehdään 9 näitä. Noin. Mä halutaan tehdä 9 näitä. Sitten me tarvitaan 18 Draconic Corea.
Draconicore 18. Oho, me tarvitaan craftataan niitä lisää. Craftataan niitä suosiolla lisää, noin. 18. Pum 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 pum. 18, koska 9 kertaa 2 on 18. Sitten me tarvitaan 18 Dragonium blokkia. Okei, se ei ole mahdoton ajatus. Hetkinen, tarvittiinko me mukaan 18? Ei kun 9 me tarvitaan niitä, kun niitä on vain 11. Sitten me tarvitaan... stäkkitimanttia. Diamond. Mä jaetaan sitten 4 osaan, että me saadaan molempia 9. Kaikki tarvitaan 9, koska me tehdään näitä nyt 9. Noin, tää on helpoin tapa mulla jakaa. Opeilepa nyt 4,5. Sä oot niin kauan pelannut Minecraft, että sulle ei tää pitäisi olla edes vaikee. Sitten me tarvitaan muuten hoppereita. Koska me tehdään vähän automatiota. Koska mä oon laiska paska. Näin. Muistaakseni näin stackat noihin läjiin näitä. Muistaakseni. Sitten me laitetaan sut tuohon. Noin. Keskelle siihen noin. Hienosti. Oikein hienosti. Eikö ole hyvän näköinen. Tänne me laitetaan tää yksi ylimääräinen, mikä meillä on. Mutta nyt me tehdään näin. Tum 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 tum. Näin. Laitetaan ekat setti näitä näin. Paitsi että mehän voi laittaa nää stackkeinäkin noihin. Koska tää järjestelmähän osa... nämä ovat sellaisia, että näillä ei ole merkitystä, miten nämä tässä on. Me lyödään yksi. Näin. Näillä ei ole järjestyksellä merkitystä, miten nämä tässä on. Kunhan ne on näissä paikoin. Annatko sä craftata? Startti! Charging! Nyt alkaa powerin siirto tuolta hirveellä voimalla aivan varmasti. Katsotaan, riittääkö meillä edes powerin siirto? Hetkinen. Saataisko me toinen tällainen... Virelessi, ootapas hetkinen, se on tuohon kohi toinen virelessi. Menikö se nyt sillä, että ne on kohikkain? Ei mennyt. Me tarvitaan sitten meidän tällainen työkalu. Se teki sen meille. Oh jee! Se on kohta tehnyt sen. Sitten näissä on paras, kun me voin tehdä näin. Me otan yksi tällainen rikko, että me saadaan vaihdettua tuo ja sitten tää on nyt pientä swappailua. Mutta tämä! Näin, nyt meillä on täällä tämä. Sitten me... me tarvitaan muuten blokkikin taakse, hyvä minä. Miksi me rikottiin nämä? No rikotaan sut sitten, kun kerran... Noin, me laitetaan sitten sut siihen. Näin tarvii olla kaikki samoja, että sun ei tarvitse näitä kahta kertaa craftata. Pum, ja start. Hetkinen, virelessi tulee tähän. Joo. Virelessi siihen. Yhdistetäänpä tästäkin, me saadaan useampi näitä. Me saadaan enemmän virtaa. Mitä enemmän nää saa virtaa, sitä nopeammin nää toimii. Uskoka tai älkää. Ja mitä parempia nämä on versioltaan, sitä nopeammin nää toimii. Noin. Ja laitetaan sut sinne. Meillä pitäis virrasiirto riittää, kuule. 32 000. Du-du-du-du-du. Jännitys tiivistyy! Meidän pitää saada sitten Dragonicista, meidän pitää saada tuota questia varten, meidän tarvii saada katsoa tämä Dragonicin Fetter, me tarvitaan tähän avoiken Dragonimi. Sekin on Fusion Crafti. Tänään tulee vähän pitempi jakso, koska 4 oli laiskana eikä migreenissä vihtinyt laiskotella. Nauhoitella. Onhan mä ollut vähän laiskanakin, olihan mulla tuossa migreettimiäkin päiviä. Mä striimasin silloin Planetside ja sitten on toivottu lisääkin Planetside-striimejä. I'm happy for that. Ihan aidon oikeesti. What we missing now? I think we miss something. Mitä meiltä hävisi tosta? Timanttei. Susson 7. Mihin mun 7 timanttia niin hävisi? Apuva. Miltä hävisi 7 timanttia? No ei onneksi maailmanloppu. Äkkiä hätää 7 lisää. Mä ajattelin kyllä jatkaa tätä sarjaa, älkää huolehtiko siitä. Mä haluun diamontti 7 teitä lisää, YK-kohneviikuu. 8, 1 liikaa tuli. Pattern Cryptista käytiin ottaa 7 lisää, meillä ei ole onneksi materiaalipulaa. Tämähän pystyy myös aktivoimaan redstonella. Mikäs meidän virtatilanne on? Imeekö meidän virrat, onko solarpaneelimme tyhjiä? Yeah. Ne ei ole lähimaillakaan ongelmaa virrasta. Kiitoksia yliammutun solarin. Meillä on vaikka mitä. Meillä on hienot armorit ja kaikki tässä. Mä haluan tehdä sitten nämäkin armorit. Mä haluan
Mä haluan tehdä paljon, mä haluan tätä niin käyttää vähän niin opiskella modeja-sarjan jatkona, koska mä oon itse päättänyt, että mä muutan sitä opiskella modeja-sarjaa sillä, että mä pelaan just näillä valmiilla modpäkeillä ja tällaisilla. Otetaanpa hörppi kahviin, niin musta tulee innokkaampi. Just kahtelin tuossa sähköposteja sun muuta. Minä en saanut työpaikkaa, en saanut töitä. Sniff, nav, en päässyt paikalliselle lehdolle töihin. Sniff, nash, nappi, me ei tarvitakaan. Noin, start. Okei, mä oon voitu, meillä on vielä muutama kierros tätä. Katsotaan mitä me ollaan tehnyt. Täällä on ne akuesalomaattorit edelleen alla, mä piilotin ne sinne, koska me tarvitaan vettä ja... Hupsistarallaa, mulla on näköjään muuten päällä tämä täällä. Hupsistarallaa, se on muuten jonkun aikaa päällä. Koska... Mehän voi aina lisätä tähän modeja itsekin. Mehän näihin päkkihän voi itse lisätä modeja. Tämä näyttää vielä toimivan niin hyvin tää päkki, että kun tähän lisää ja päivität päkin, niin se ei poista niitä lisättyjä. Where is my power? Yeah. Of course. Mulla on pari näistä virrattomana. Okay. Noin. Mitä muista aina laittanut? No niin! Tänään tulee vähän pitempi jakso. Mitenköhän nää sammutettiin? Muuten helvetin hyvä kysymys. Näissä oli joku keino sammuttaa. Päältä tuli virta, takaseutta ulos. Okei. Meidän pitää tehdä paljon. Sitten me ruvetaan tutustua forest farmingiin. Tässä on vielä old school forest farmingi. Jis, mä oon kaivannut sitä aina välillä. Se yks mun lemppareita se old school farmingi. Siis se forest old schooli. Noin. Se oli aikanaan forest modit olivat tosi tosi helppoja. Nyt meidän pitää katsoa tuo kaveri tuolta. Sä yhdistyt sinne. Ja sinne me näemme saadaan paljon enemmän siirrettyä näihin virtaan kuin normaalisti startti. Vielä muutaman kerran toistetaan se, me päästään sitten ehkä tekemään se Vivernio jo tässä jaksossa. Saan questit loppuun. Meillä on saatekdragonit ja kaikki. Mitenköhän me saadaan tässä päkissä muuten näitä saatekoreja, kun me tarvitaan näitä saatekshardteja. Onkohan tässä ihan normaalisti ne päkit sun muut? Kämpän... Äikä, meidän tarvii nukkua päivää. Meillä on tämä. Time. Sunrise. Thank you. Kahvi taas lisää koneeseen. Katsotaan päästäänkö me tekemään questi tänään loppuun. Voi herra jästäs, mulla on WhatsApp tuolla yhdellä näytöllä auki. Ja mopit tulee. Hei, me tarvitaan aina tuota mope-CC. Me ei niitä päitä niin paljon tarvita. We don't need hedge. Näin, kiitos. Otetaanpa sut sieltä, te olette kalliit. 4 vielä. Noin. La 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 la. Sitten startataan tuo jo. Sähistyt siihen. Ei kun siihen. Siihen niin. Sitten säkin yhdistyt siihen, niin me saa. Tää on kyllä vähän yliammuttu tää. Myönnän. It's over. Tuolta jäi välistä yksi. Nyt on kauhun hetket nelillä. We miss something. Me updateetaan kaikki näille basic energia. Ai niin joo, mä vaihdan kaikki meidän solar powerin yhteen Dragonet-generaattoriin. Tämä tuottaa mulle 500, joten tästäkin siivosin se yhden laitteen pois. Ja me ruvetaan tulevaisuudessa ihan rakentamaan, kunhan me saadaan nää questit. Me ruvetaan itse let's playaamaan tätä sillä kunnolla, eikä enää questipohjaa, vaan ruvetaan tekemään kaikenlaista muutakin kivaa. Muutakin kivaa. Nyt kuulosti niin kinkiltä nelin suusta kolleja. Mä haluan rakentaa jotakin hienoa tässä ja kaikkea ihanaa ja tällaista ihkuu. Siis mä tykkään tästä modpackista. Tää on mukava, vaikka tää onkin aivan sairaan raskas tää modpacki. Niin tää on siltikin sillä mukava pelata. Tosi vähäisiä määriä siirtää loppujen lopuksi, mutta... Tää ei tunnu meidän yliampuvassa solaareissa. Näitä on aivan liikaa näitä solaareita. Mulla meni ikuisuus craftetään. Two more times! 3 vielä kertaa itse asiassa, että me saadaan se 9 tämän. Muistaakseni mikään Fusion Craftin resepti ei tarvii edes 9. Taisi olla tuo 8 se maksimi taitaa olla. Me tarvitaan sitten parit Vivenkoret tähäkkiä ja me saadaan ja sitten Awaken Dragonin. Ja kaikki tehdään nyt tässä jaksossa, tehdään tämä meidän viimeinen questi, mikä me voidaan tehdä. Eikö hieno idea? Viimeinen questi. Sen jälkeen meidän pitääkin keksiä jotain muutta tekemistä tässä sarjassa. Mä tiedän, että te olette vähän toivottu, että tämä jatkuisi.
Mä aion jatkaa tätä, että älkää huolehtiko siitä. Mä haluun jatkaa tätä modpackia. Tässä on vielä paljon tekemistä tässä itse modpackissa kaiken tämän jälkeenkin. Ja Mafiakin, mulla on tänään hirveä nauhoittelu ja tänään mä striimaan. Tänään 11.4. nauhoittelen tätä ja sitten mä striimaan tänään vielä Planetside 2. Mä yritän nyt saada jo taas nää meikäläisen migreenin jälkeiset aikataulut kuntoon. Tää nauhoitella illalla sitten. Mafiaakin teille, mä haluan pelata sen pelin teille. Sitä on kumminkin toivottu. Tosi paljon. Ah, kahvi, ihanaa. Kaupassakin pitäisi ehtiä käymään ja kaikkea. Enkä ole tekemässä lapsia, että juoksisivat mulle kaupassa, se on väärä syy tehdä lapsia. Mä teen lapsia sitten, kun mä löydän semmosen naisen, joka kestää mun. Mulla on paha tapa, että mä rikon naiset. Täällä on varovainen niiden kanssa, ettei ne mene rikki. Tosi huonosti sanot. Mä en voi sitten enää pelata teidän kanssa tätä apua. Me tullaan automatimoimaan tätä X-netillä. Mä vaihdoin tonnekin pukittamisen takia muuten X-nettiä tuonne. Sittenhän mä oon opiskella modeja sarjassa käsitelty, niin mä sitä sen tarkemmin ruvennut käymään läpi. Mutta me käydään, koska me automatisoidaan tämä systeemi. Tällä. Kyllä, me automatisoidaan. We can do it. Nyt me tarvitaan se Wyverni. Sitä ennen me tarvitaan sitä Awakenia. Tuo saa olla tuossa vaan tallessa. Nyt me tarvitaan tämä. Eli me tarvitaan Awaken Dragonimia. Eli me tarvitaan... YKK4V6. Me tehdään saman tien näitä useampi. Yhteen tarvitaan 6, eli jos me halutaan tehdä näitä... Katsotaanko montako sydäntä meillä on noita, koska mä tappelin aika monta Dragon Hearttia. Oho, 10, 60. Hoho, me tarvitaan... Teikäläisiä, Jusake, ärsyttäkö tässä, että me tarvitaan 60 teitä. Koska me tehdään 10. Sitten mitä muuta me tarvitaan Awakeniin tekoon. Me tarvitaan, tai siinä onkin kaikki. Sitten me tarvitaan teikäläisiäkin se stäkki. Ainakin. Noin. Nää voi onneksi laittaa näin. Mä teekaan teijät. 10 setteihin, noin. Toivottavasti neljä nyt osaa laski. Tuo keskimmäinen on tuossa vaan mallin vuoksi. Noin. Sitten, onkohan meillä joku timeri tässä? Timer. On. Meillä on muuten craftettynäkin tuo tuolla. Itse asiassa kun mä käytin sitä tuossa yhdessä. Timer. Vieläkö meillä on kople? On hienoa. Tää oli pitkä prosessi. Craftakaa se muuten kaikki nää kerralla. Tässä voi mennä mitään hetki. Puuvassa toimi just toisinpäin. Ärsyttävä välillä nämä. Ok. Tää tulee ottaa hetken ihan oikeesti. Hauli sitten! This gonna take some time! Ok, onko meillä kaikki nyt noihin yhteys, paitsi tuohon keskimmäiseen? Oh my god! This gonna sucks! Olikohan näin muuten siirtää kerralla 8 laitettavan linkattuna 16? Itse me voitais... Me tullaan uudestaan koko meidän tää power-systeemi täällä, niin me tullaan tulevaisuudessa muuttaa nämä tätä koko systeemi täällä. Tullaan tekee se dragonikkupäki. Me saatais tästäkin ulostettua kampetta. Yes, viikona do it. Etupuoli on tässä. Oranssi, kiitos. Suhukki. Noin. Pum. Sitten me tarvitaan sut, niin saa enemmän virtaa täältä liikkeelle. Noin. This going to take some time, really! Okei, me tehdäänkin sitä kerralla paljon. Mopeja tulee kyllä reippaasti. Redstoneakin tuottaa. Mä itse asiassa laittan tänne kuolille omaan draaverin. Mitäköhän kaikkeen? Me tullaan uudestaan. Me tullaan poistamaan kaikki nämä kaapelit täältä. Tänne ei jää yhtään kaapelia. Ei yhtään tätä niinkö power-kaapelia. Kaikki tulee siirtyä tähän Dragoniumille. Me saadaan siistimän näköinen. Holy shit, this sucks power. This really sucks power.
Se me tarvitaan lisää lähtöpisteitä, koska tuonta niin vähän lyödä etureunatkin lähtöpisteeksi, koska nämä on tosi huonoja. On tosi tosi huonoja antaa virtaa. Itse asiassa me voitais laittaa myös. Nämä pystyy siirtämään kyllä enemmän kuin nämä muistaakseni. Näin. Can you keep up? Oh my god! It can't keep up! Really? We really have a problems now, but... Mikä täällä on tilanne? No niin, ollaan hyvällä mallilla. Jännitys tiivistyy! Tää tulee ottaa pikku hetken. Kraftaakohan se kaikki kerralla? Sitä mä rupesin miettimään. Kun me saan toi yks rakane... tuo setti, niin tulee uudestaan meidän tämä järjestelmä. Kaikki mä haluan uudestaan tässä sarjassa. Mä haluan rakentaa pikku, mä haluan varastosaaren, autocraftisaaren, immersive engine saaret. Kaikki haluan tehdä tällainen saarena. Hyi, saakotti 2 päivää migreenissä. Pikkusen heikot hapet tälläkin hetkellä. Enderman on karannut. Let's kill it! Where you go? I'm gonna kill you. You didn't die yet. Paljonkohan tää muuten pystykää siirtämään? Ai niin, me pystytään takas craftankin. It's happening! Me saadaan ensimmäiset 4. Katsotaan, craftaako se... I hear you! Where you are? We gonna kill that enderman! We gonna kill you! Go away, my solar! Oh. It was too powerful. Boom. Did we get our first? Kyllä. Sitten me tarvitaan sut sieltä. Kiitos. Tarvitaan sut sitten. Sorry, tää automaatio. Ja tehdään näitä lisää. Kyllä mä laitan sitten off-kamerana tämän tulemaan tekemään lisää. Ja mä laitan se sitten tulemaan lisää ihan automaattisesti. Ja ihanaa, eiks oke? Siis aivan ihanaa. Mut nyt me tarvitaan tästä se seuraava. Me tarvitaan 2. Oh, me tarvitaan blokki itseasiassa. Noita, hyvä minä. Craftasin sen post-blokista. Me tarvitaan blokki, että me saadaan tehtyä tuo. No, notta problemmo. Noin. Bum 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 bum. Noin, kiitos. Sitten me tarvitaan venkora ja 2 teikäläistä. Kiitos. Sitten me tarvitaan... 4 timanttia. Oho, onpa halpaa. Noin. Tää tulee olemaan vielä... raskampi craft. I feel sad. Kaikki nämä menee vielä omille paikoille. This is going to be painful. Me saan questi kasaan. Dun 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 dun. Me saadaan questi kasaan kummiskin. Viimeinen questi. Mä tiedän, että sitä on kesalaisuuksia tässä. Do we have everything? Yes, we have! This gonna take some time. This gonna kill my... FPS! Ei FPS, vaan aikataulut. Holy shit! That was really fast. Hetkinen, nää pitää jatkaa kuuteossa. Hup! Sä met sinne, sä met sit... Nyt me laitetaan tulemaan automaattisesti lisää dragonyymiä tuonne, koska me voidaan... Noin. Tai tota awaken dragonyymiä. Lohikäärmettä pitää varmasti taistella lisää. Ei, tätä... Oh, timeri. Mikähän päin sä päätit osoittaa? Mikä on viemässä meidän viimeinen kuesti? Toivottavasti ei tuu konepuuttia tässä vielä. Sitten jos tähän tulee uusia mappeja, niin me otetaan niitäkin. Oliko se näin? Ei, se on just toisen. Onko se sitten näin? Lyödäänköhän me tänne? Joo. This gonna take some time. Tuon pystyykö ton redstonella aktivoimaan? Nyt me käydään viemässä meidän viimeinen kuesti! Meiltä loppuu kuesti. Clay Bedrock. What the fuck? Taas täällä nämä! Okei. Okay. Oh. Let's go boot things. Oh, it's kill my FPS. Last quest. Miltä tuntuu? Moni kylläkään mä kyselin tuolla asioista, niin moni toivoi, että lopettaisi sarjan, mutta kun minä en halua lopettaa. Meillä on kaikki.
Tää tulee ottaa hetken, tää puutti. Nytkin on tehnyt turhaa nauhoittelu. Oh my god. Äkki sade pois! We need power! Our solars! They do not work in tonight or... mä osuin sitten tyylikkästi siihen. Itse me voidaan nukkuakin. Me saadaan molemmat yhdellä vedolla. Oh, hieno idea. Kaksi kärpästä yhdellä vedolla. Ei, mun kahvi oli mennyt kylmäksi. Musta tulee nätti poika. Musta tulee uusi Justin Bieberi. This gonna take some time. Ihan oikeesti nämä. Mutta ne pyörikin sillä automaatilla. Olisiko komputerit puutannut? No! Nyt, what? Sätseli. Why? We get this. Oh. Oh. Clay bedrock. It's proper clay block. I promise. NBT takia ykkönen, se on bedrocki MB. Me ei olla todella laittamassa näitä maahan. Mutta hei, meillä on bedrockia. Noin, siltä lähti viimeinen questi. Kyllä. Clay bedrock, clay bedrock. Nyt meillä muuten pitäisi aueta salaovi täällä. Tältä jostain pitäisi aueta. Meillä on bedrock! Tältä pitäisi muistaakseni aueta salaovi jostain. What? Why? It's not properly booted yet. What? Ilotulitus! Päkki olisi kasassa periaatteessa, eikä mennyt kovin pitkään. Olisi saatu nopeamminkin, jos olisi aikaa vasten haluttu pelata. Yeah! We are winners! We are the best! Melkein missattiin ilotulitus. Woohoo! Hirveä saavutus! Mahtavaa, olemme tehneet mahtavat saavutukset. Olemme saavuttaneet mitä mystisimman Pyramidin Rebornin. Mä kyllä haluaisin pelata uudestaan se alkuperäisen. Hirveä himo olisi alkuperässä. Peräsen 1.42 betassa muistaakseni. Herra jästä, se on vanha päkki. Onko se 1.72 joku? Mutta... voiko saa jo tampoon niitä? We have every request done. Hei, oskohan tää meni jo automaattisesti? Emme haluta kovin ikuisesti tätä ilotulistusta katella. Sieltä on tulossa jo varmaan seuraavat. On noin. Kyllä, timeri toimii. Muistaakseni täällä aukes nyt ovi pitäisi ainakin aueta, ellei se on rikki. How long you gonna shoot those fucking rockets? Oh my god. Muistaakseni täällä aukeaa joku salaovi. Piti ainakin aueta. Murru, murru, murru. Salaovet! Missä te olette? Lyödään sut kiinni, sä häiritset mua. Mä tiedän, että tuolla on tietokonehuoneet sun mutalla. Missä se salaovi aukas? Se aukas jossain. Red, red, red. Täällä mitään nämä paljastat. Täällä on alla jotain. Mä tutkin tämän mapin kumminkin, ennen kuin mä aloin tekee mitään. Mä me voi jo vielä tehdä tässä mapissa vaikka mitä. Ainakin niin kautta me saa jotakin uutta pelattavaa. En mä tiedä, pitäisikö mun Windows 10 editionen ruveta pelaamaan. Mulla olisi kiveä vaihtava ainakin sitä. Tuossa. Nyt mennään. Itse asiassa tehdään näin. Open to LAN. All of cheats. Tartti. Mennään. Game mode 3. Täällä mitään portat. Mä ymmärsin, että tänne on joku salaovi. Tai sit ei. Mutta nyt me voidaan... What the heck are you? Okei. Okay. I really hate those rockets. Oh my god. Oh my god. This going to be infinite loop. Puutetaanpa tuo järjestelmä, mutta oikeesti. Mulle nolla, kiitos. Taisi mennä nimittäin rikki jotain tuolta. Noin, nyt mennään taas kolmoseen, niin me päästään tutkimaan. Täällä on nimittäin kaikki nämä löytyy. Options. Music sounds.
sitä vähän pienemmälle, kun on raketetajamut hulluksi. Paniksesti, startersesti, nää on ne aloituskamppeet. Näillä sä aloitat ne mapin. Nethersesti. It's empty. Okei. Okay. Kiva. Paniksesti. Missä hän auki sitä? Game mode 0. Tässä on paniksesti. Sisältö. Tuossa on kaikki ohjelmisto. Computerpack, reward command. Täällä on kaikki nuo nämä. Quest 1. What? Revarks. Okei, tän on mietitty selvästi vähän eri lailla nää questit sit jos... Aivan. Sä tarvit... Quest 2. Tän on mietitty vähän muitakin vaihtoehtoja selvästi questeille. Meillä on erilaisia... Questeja ois tarjolla tässä. Holy shit, Ring of Magnetessa, niin... onko meille... Olisiko tässä meille hyvä quest-pohja? Ruveta tekemään kaikki potionit. Materiaalista on ihan fuck. Okay, sit me saat... Oh my god. Täällä on selvästi mietitty joku hardcore-mode tänne. Vitsi, näyttäis hauskalta ruveta näitä värkkäällä. Oho, väärä nappi. Saatek fusion craftingit. Advanced displotator. Tuo voitais vielä tehdä, tässä on shit. I think they missed something here. Oi että, tuo me ollaan tehty. Noita ei olla tehty. Meillä on vielä paljon tässä tekemistä. Me pitäis insulkea crafti. Oh, quantum armori. Vitsi, tulee memories, my memories. Quest test. Okay. No raketit. Ei vieläkään mun quest provision center. Mä haluun kyllä sammuttaa noin raketit, mutta miten? Ne ajaa mut hulluksi. I'm coming crazy. Aivan, täällä on mapin tekijät. Nähän meidän pitää kattoo. Sclay donation, welcome. Ole hyvä. Sä meet sinne. Mä en haluu noita bedrockkeja lähellekään, kun mä lyön ne vahinkossa maahattomasti. Meillä on... One Baron, Wasweppi, Klutsi, Jesteri, Itchjako, Spidey, Tekro, Gaze, Gas 492, Jodi, Zero 16, No Junior, Motmus 50, Dinner Beef, yeah, Slowpoke, Unreal Dinner Bo... Unreal Dinner Bo... Okay. Easy, Vextatos, Jake Evansi, Anomalous Waffle, Latvian Motori, Daniel, Flankki, Random 51, LK, Fako, Technical LP. Tietenkin. Okay. Miten me päästään pois täältä? We are lost in here! Nuo raketit näin, mut hulluks. Okei, okay, täällä on rakainen portali. Loppuuko se pauke sit, kun päästään tänne kauemmin? Oh, ihana, se ei enää pauku. Kuuluttua pauke. Huh. Saatan vaan ampua ihan oikeesti ikuisesti niitä. Jotain rikki. Mutta hei, meillä olisi kaikki questit kasassa. We are ready, basicille. Me ollaan oikeesti niinku periaatteessa tehty nämä... Oh my god. We are out of the power. Ei kyllä olla. Me vaan pumpataan enemmän energiaa ulos, kun me saadaan sissä. Sorry, we gonna stop you now. Mutta ensi kerralla. Me jatketaan questien parissa. Ikävä kyllä, me jatketaan jotain. Mä en tiedä vielä, mitä me jatkamme ensi kerralla, mutta me ruvetaan varmaan... Me tarvitaan draaveri. Sitten me tarvitaan nyt raganiumia. Kyllä, koska mä haluan nää laittaa myös oman draaveriin. Kyllä, me halutaan nämäkin laittaa. Kaikki mun kampit tarvii jaha, hieno porkkana. Popsi, porkkana, se hampaita vahvistaa. Ja neljillä taas lastenlaulut soi päässä. Mutta hei, meillä on periaatteessa tämä modpack nyt lävitse. Saatte kertoa kommentteihin, miten me jatkamme tämän parissa. Mä kokeilen saada tän tänään 11.4. jättä illaksi ulos ennen striimiä. Eli mä laitan tämän saman tien renderin nyt ja bla bla bla. Ja sitten ihan oikeesti mietitään, mitä me tehdään.
Tulevaisuus näyttää, mitä teemme tämän packin kanssa, mutta tilanne näyttää siltä, että me tarvitaan enemmän poweria. Lotta more power. Mutta Neli kiittää kaikkia katsojia. Voitte tähän periaatteessa lopettaa sarjan katsomisen tai ette. Miten haluatte, katsokaa vain tuleviakin jaksoja. Kyllä, me keksimme jotakin. Meillä on Botaniassa vielä paljon. Meillä on Foregoingissa paljon. Meillä on paljon vielä käymättä modeista tästä. Me käydään vähän läpi näitä modeja nyt tarkemmin itse asiassa. Me tehdään enemmän automaatiota. Me tehdään semmoisia vähän forest old school farmingin. Tässä on mitään old school forest farmit. Niitä me halutaan automatisoida. Ja tällaista. Ja vähän immersive engineä käydään kaikkea muuta läpi tarkemmin. Mutta mä haluan kiittää tähän mennessä kaikkia katsojia. Kaikki katsojat ja sponsoreille, niin iso kiitos, että olette kanavani sponsoreita. Kuka tahansa voi olla kanavani sponsori, sehän on paras tapa tukea pelikanavan toimintaa. Mä varmaan tässä off-kamerana sitten muuten näitä meidän virtasysteemejä tässä kaikenlaista. Ihanaa voi herra jestas, nää menee vireille, sille vähän tällä siistetyy paikat. Ihan aikuisten oikeasti tuo meidän keskipiste, tosta on hyvä laittaa sitten kaikki etenemään. Me tullaan myös uudistamaan paljon muutakin täällä, noin, siinä on hyvä paikka sulle. Laitetaan siihen yksi ja näin, mä uudistan näitä jo valmiiksi tässä. Mä haluan kiittää kaikkia ihania katsojiani tämän sarjan kulusta. Olette olleet mahtava, kun olette olleet mukana innokkaasti. Kaikki olette mukavasti painaneet sitä tykkää-nappia, mutta ehdottomasti painakaa myös edelleen sitä tykkää-nappia. Me toivottavasti päästään jatkamaan tätä sarjaa ja automatisoitamaan entistä enemmän. Neli kiittää kaikkia ihania katsojiansa. Musta on upea teidän kanssanne viettää aina aikaa, aina lisää aikaakin haluaisin viettää teidän kanssa ja ihan oikeasti tavatakin teitä joskus. Musta on ihan mukava tehdä joku miitti tulevaisuudessa joskus, kun mulla on elämässä tilanne tai jotain. Mutta mä sanon kaikille nytten moikka moi! Muistakahan tykätä jaksosta ehdottomasti, muistakahan painaa myös sitä jakonappia, jaatte kavereillenne. Jos olette uusi kanavalla, niin paina sitä tilaa-nappia ja siihen tilaa-nappin päälle tulee semmonen hieno kellon kuva. Tai siihen viereen tulee semmonen kello, niin painakaa sitä kellosta vielä ilmoitukset päälle, että missä yhtään mun jaksoa. Neli kiittää kaikkia ihania ihmisiä ja katsojia. Se on nytten moikka! Moi!